näyttää vähän toria ympäri ja pyytää ihmistä alle. Aika odotellaan vielä ja sitten aletaan huutamaan niin, että koko Turku tulee. Moi Pirjo, mä oon taas täällä Toriparkkia vastaan, mutta tässä on se meidän Martin. Harjoitellaan ensin. Mitä me halutaan? Mä sanon mitä me halutaan ja te vastaatte elävä tori. Mitä me halutaan? Elävä tori! Mitä me halutaan? Elävä tori! Koska? Hei! Koska? Hei! Loistavaa! Teidän ei tarvitse opettaa, kun te tiedätte jo heti mitä me halutaan. Ja koska? Mitä me halutaan? Elävä tori! Mitä me halutaan? Elävä tori! Koska? Hei! Koska? Hei! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Jee! Kerran vielä! Mitä me halutaan? Elävä tori! Mitä me halutaan? Elävä tori! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Koska? Koska? Nyt! Ja sit siihen viimeiseen. Nyt. Alright. Tehdään kerran vielä. Mitä me halutaan? Elävä tori! Mitä me halutaan? Elävä tori! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Yeah. Alright. Menisikö nyt ihan täydellisesti? Mitä me halutaan? Elävä tori! Mitä me halutaan? Elävä tori! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Jee, loistavaa! Keskusta kuntoon, ei toriparkkia! Keskusta kuntoon, ei toriparkkia! Keskusta kuntoon, ei toriparkkia! Keskusta kuntoon, ei toriparkkia! Meidän tori on turkulaisten tori! Meidän tori on turkulaisten tori! Meidän tori on meidän tori! Meidän tori on meidän tori! Meidän tori on mummojen tori! Meidän tori on mummojen tori! Meidän tori on tosi kiva tori joskus! Okei, jotain kokeilla. Mitä me halutaan? Elävä tori! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Mitä me halutaan? Elävä tori! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Meidän tori on turkulaisten tori! Meidän tori on turkulaisten tori! Meidän tori on mummojen tori! Meidän tori on mummojen tori! Meidän tori on pulujen tori! Meidän tori on pulujen tori! Mitä me halutaan? Elävä tori! Mitä me halutaan? Elävä tori! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Keskusta kuntoon, ei toriparkkia! Keskusta kuntoon, ei toriparkkia! Keskusta kuntoon, ei toriparkkia! Keskusta kuntoon, ei toriparkkia! Alright, sit vielä kerran niin, että kuuluu tonne toispaljokkeeseen asti kanssa. Mitä me halutaan? Elävä tori! Mitä me halutaan? Elävä tori! Koska? Nyt! Koska? Nyt! Koska? Nyt!